Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät konferenssin osallistujat. Minä tuolla matkalla kysyin, että vieläkö saliin on joku jäänyt kuuntelemaan tilanteessa, jossa teillä on ollut hyvin täyspainoiset 2 päivää. Toisekseen koko 2 päivän osion otsikko on, että lasten hyvinvointi Suomessa ja kysymysmerkillä valustettu alaotsikko, jatkuuko lasten hyvinvoinnin menestystarina. Minun pitäisi kysyä teiltä, että olette sitten puheen lisäksi päässeet johonkin yhteiseen näkemykseen siitä, että miten se menestystarina voi jatkua. Historia on historiaa ja menneet ovat historia täynnä toimenpiteitä, menneet ovat täynnä asioita, jotka ovat reivanneet yhtäältä suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa siihen asentoon, siihen tilanteeseen, jossa tänään 2017 keväällä ollaan. Toisaalta ollaan monessakin asiassa murrosvaiheessa siitä, että se historia ja se menestystarinankin, ne osat, joista meidät Suomessa tunnetaan maailmalla, niin niitä pitää pystyä uudelleen arvioimaan. Kun mä näen salissa Matti Rimpelän, en malta olla sanomatta tässä kohdassa jo ääneen, että muistan erään seminaarin, jonka puheenvuoron jälkeen luin julkiselta Facebook-palstalta, että tämä on nyt minun oma lainaukseni, mutta lähes suora sitaatti. Näistä samoista asioista puhuttiin jo 70-80-luvulla. Et nyt ei tarvi muuta kuin joku rupeisi töihin. Ja tämähän on se yksi mun viesti tällekin joukolle tänään täällä, että eihän pyörää tarvitse keksiä uudelleen. Kun mä puhun menestystarinoista, niin sieltähän löytyy esimerkit lapsilisäjärjestelmästä, äitiyspakkauksesta, perhevapaajärjestelmän kehittämisestä, pojat kokoontui kabinettiin ja päätti kotihoidon tuesta ja niin edelleen. Meillä on yhtäläinen peruskoulu. Meillä on varhaiskasvatus, meillä on neuvolajärjestelmä, meillä on paljon sellaisia asioita, joista suomalaisena ministerillä maailmalla kulkiessa voi kertoa ihan avoimesti ja ilman yhtään itsekehua, että näin meillä, mites teillä. Viime torstain kyselytunnilla kysyttiin, että voisiko siitä äitiyspakkauksesta tehdä vientituotteen. Kaikki tuttuja asioita teille. Toisekseen sisällöt, yksittäiset päätökset, lain kirjain muuttuu tekemiseksi ihmisten kautta. Sosiaali- ja terveydenhuollon muutoksen rakentaminen hallinnon rahoituksen näkökulmasta on se keskustelu, jota julkisuudessa käydään. Omalla kohdalla viimeisen 22 kuukauden aikana olen kokenut joistakin asioista voimattomuutta. Yksi osa voimattomuuden tunnetta on ollut se, että se sosiaalihuollon lapsien, perheiden, ikäihmisten työn, jota tehdään kunnissa, maakunnissa ja myös valtakunnan tasolla, on jäänyt ihan liian pienelle huomiolle sen keskellä, missä puhutaan numeroista ja puhutaan isostakin määrästä euroja. Tämä sali on täynnä ihmisiä, jotka konkretian arjen tasolla teette sitä työtä, josta itse olen kokenut voimattomuutta, kun ei ole ollut riittävästi aikaa. En mä ole tullut teiltä anteeksi tänään pyytämään, mutta olen tullut sanomaan teille ääneen, että onneksi kaiken sen keskellä, tämän julkisen melskeen keskellä, te olette jaksanut tehdä sitä työtä, joka on arjessa, joka on siellä, jossa se muutos todellisuudessa joka tapauksessa tehdään. Rakenteiden pitää olla sellaiset, että ne tukee sitä arjen työtä. Yksi osa tätä sosiaali- ja terveydenhuollon muutosta, toivottavasti joku teistäkin salissa olevista on havainnut, että osa sitä muutosta lähtee siitä perusajattelusta, että organisaatiot, rahoitusmallit ovat väline, jotka mahdollistaa sen, että ne palvelut, joita kussakin tilanteessa tarvitaan, olisi mahdollisimman hyvin saatavilla. Sitä on yritetty tehdä.
valinnanvapauslainsäädäntö, sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki, ne on yritetty kirjoittaa siihen muotoon, että organisaatiorakenne on väline, joka tukee sitä tekemistä. On aika monta kertaa, voin sanoa viimeksi tänä aamuna kello 7 alkaneessa kokouksessa, keskustelussa tullut esiin se, että syntyy rajoja, jotka estävät tekemistä, jotka ovat rajoja, joiden yli pitäisi tavalla tai toisella päästä. Yksi konkreettinen asia, jonka tämä hallitus on tämän sote-melskeen keskellä linjannut, on se, että koulukuraattorit ja koulupsykologit ovat jatkossa kunnan palveluksessa, kouluterveydenhuollon naiset ja miehet, lääkärit ja terveydenhoitajat ovat maakunnan palveluksessa. Siinä on yksi raja, hallinnollinen raja, joka pitäisi kyetä ylittämään yhteisen tekemisen kautta. Matkan varrella, kun on aikaa ajatella, edes joskus aikaa ajatella, olen miettinyt sitä, että mitkä on loppujen lopuksi ne todelliset esteet sille, että se lapsi, lapsen perhe ei saakaan 2017 vuoden Suomessa sitä tukea ja apua, jota se tarvitsee. Pykälät on kirjoitettu niin, että lastensuojelussakin kaikki pitäisi toimia oikein viimeisen päälle. Samoin meillä on lainsäädäntö, joka muuten on jatkossakin, joka ohjaa kouluterveydenhuoltoa ja joka ohjaa varhaiskasvatusta. Se on sitten eri asia, että onko sisällöt ihan pilkulleen kohdallaan, mutta meillä on kuitenkin lainsäädäntö, jossa lain tasolla ohjataan sitä tekemistä, joka siellä arjessa toteutuu. Yksi osa lapsi- ja perhe-LAPE-kärkihanketta on se, että pyritään ylittämään rajoja. Pyritään ylittämään sellaisia rajoja, jotka ovat historiassa muodostuneet koulutuksen tai jonkun muun syyn vuoksi. Kun tein kysymyksen, että mitkä ovat ne todelliset esteet, ne on esteitä, joihin voi toki vaikuttaa lain keinoin, mutta hyvin usein ne on esteitä, jossa sanan vastuu kirjoittaminen esimerkiksi lakiin on jokseenkin mahdotonta. Voidaan kirjoittaa, että tämä ja tämä toimija vastaa, mutta jos ei se just osukaan siihen omalle tontille, niin mitä sitten tehdään? Mitkä on ne ongelmat? Jotta voi tehdä muutoksen, pitää pystyä hahmottamaan ne ongelmat. Ajan saatossa on lainsäädäntöä tehty niin hyvin kuin se on kussakin ajassa ollut ymmärrys ja se tahto ja tavoite, että lapsen etu toteutuu kaikissa tilanteissa parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta kuinka paljon niin valtakunnan tasolla kuin siellä arjen käytännön työn tasolla esteenä on reviirieste? Ei hallinnollinen este, vaan ihmisten korvien välissä oleva reviirieste. Toisekseen yksi tunnistettu asia on, ja sitten kun mennään oikein isoihin ongelmiin, on se, että meillä on kyllä tietoa, mutta sitten että tietoa ei saada kulkemaan. Kuinka paljon arjen työssä on olemassa tilanteita, jossa mikään laki ei estä sitä, että tieto kulkee niiden ihmisten kesken, jotka ovat kouluttautuneet ja ovat ammatillisesti niitä parhaita mahdollisia ihmisiä, naisia ja miehiä, jotka tukevat lasta ja perhettä tilanteessa, jossa ongelmia on jo syntynyt. Kuinka syvällä itse kunkin meidän ajattelussa on se, että tämä on mun tontti ja mä hoidan just tämän tontin, mutta sitten kun tarvitsisi vähän kaverikin kanssa asioita tehdä, niin en mä nyt ainakaan tuolle kaverille kerro kaikkea sitä, mitä mä tiedän. Me yritetään lainsäädännön tasolla tehdä ratkaisuja siitä, että tieto kulkisi jatkossa paremmin. Me yritetään käytännön tasolla yhdessä ministeri Sanni Grahn-Laasosen kanssa työstää sitä, että ensinnäkin tunnistaa nämä tiedonkulun ongelmat ja toisaalta etsiä ratkaisuja. Ja jos siellä sitten on säädöksellisiä ongelmia, niin poistetaan niitä. Mutta olennaistahan on se, että lapsi hänen perheensä tilanteessa, jossa palveluja tarvitsee,
hän saisi ne ilman, että tarvitsee aloittaa saman päivän aikana 2-3 kertaa se sama kertomus. Mutta tässäkin minusta iso kysymys on se, että vastuunkantaja löytyy ja semmoinen yhteinen vastuu siitä, että kuka on tärkeä. Ja se on se lapsi, se perhe, joka palveluja tarvitsee. Ei voi olla korostamatta liikaa sitä, että tarvitaan rakenne, joka mahdollistaa sen yhteisen tekemisen. Mutta kyllä iso asia on, ja se on ihan avoimesti tunnustettava ministeriötasoa myöten, Meritullin katu on yllättävän leveä ja siinä on vielä muuri välissä. Kun ollaan tilanteessa, jossa meillä on yhdet lapset, meillä on yhdet perheet. Se työ, jota te teette tällä hetkellä alueella, on osa sitä muutosta, joka toivottavasti tapahtuu hallitusti, niin hallitusti kuin mahdollista. On alun alkaen lähdetty siitä, tämän lapsia tai Lape ja Lape kärkihankkeen osalta, että todellakaan kaikki viisaus ei asu Helsingissä. Toinen aivan keskeinen asia on ollut ja tulee olemaan se, että se yhteisen tekemisen toimintatapa, josta hyvin usein, viimeksi eilen olen ollut Keski-Suomessa, jossa minulle on kerrottu, että meillä on siinä ja siinä asiassa hyvä toimintamalli. Ja nyt on lupa sallittua, toivottavaa, että niitä paljon puhuttuja hyviä toimintamalleja oikeasti toimeenpannaan sen oman reviirin, oman karttarajaisen alueen ulkopuolellakin. Pyörää ei tarvitse keksiä lähikuukausienkaan aikana uudestaan. Mä olen todella kiitollinen siitä, että tämän kaiken tekemisen, joka on valtakunnan tasolla aiheuttaa hämmennystä ja kysymyksiä toisensa jälkeen, te olette jaksanut ja toivottavasti jaksatte jatkossakin viedä eteenpäin sitä kehittämistyötä, joka on ihmisten parhaaksi. Tässä tilaisuudessa ihan avoimesti toivon, laittakaa palautetta, laittakaa suoraan mulle, laittakaa ministeriöön, te olette sitä tehneetkin, mutta laittakaa niistä käytännön esteistä, jotka on siinä arjessa tilanteessa, jossa esimerkiksi tiedon pitäisi paremmin kulkea, joka on este sille tekemiselle. Kaikki tämän kaltainen palaute, joka kyllä siilaantuu muutosagenttien ja maakunnan tekemisten niiden yhteenvetojen kautta myös Meritullin kadulle saakka, niin kyllähän se kulkee. Mutta se suora palaute on kaikkein tärkeintä. Semminkin kun, jos on pykälissä, on ne sitten laki- tai asetustasolla jotakin sellaista, jota pitää korjata. Vähäisimpänä en tässä puhu tästä tiedonkulun esteiden purkamisesta, koska se on yksi aihe, johon meidän pitää löytää konsteja, jotta voidaan päästä eteenpäin. Kun puhuu ammattilaisille, puhe siitä, että pitäisi mieluummin tehdä ennen kuin vasta sitten, kun on jo jotain tapahtunut, niin se on niitä puheita, joita ministeri toisensa jälkeen ministerinä pitää. Nyt on ainakin yksi mahdollisuus siihen, että niiden toimintamallien, josta yhtenä keskeisenä ohjurina on perhekeskus toimintamallin luominen koko Suomeen, niin tämä on mahdollisuus. Ne, jotka ovat vuosikymmeniä tehneet tätä työtä, voivat nähdä, voivat kokea, että ei tossakaan nyt paljon uutta ole. Mutta toisinpäin, tämä on yksi yritys, että voitaisiin päästä eteenpäin siinä tekemisessä, jossa reviirejä madalletaan ja organisaatio esteistä johtuvaa vastuunkantamista pyritään vastuunkantamista lisäämään ja organisaatio esteistä tulevaa palvelutuotantoon liittyvää ongelmatiikkaa vähentämään. Meillä on täydet mahdollisuudet siihen, että päästään eteenpäin ja hyvin paljon se on teistäkin kiinni. Voin sanoa, että kun omat voimat ei riitä, niin odotukset on sitten siinä, että ne ihmiset, jotka käytännön arjen tasolla sitä työtä tekee, niin pystyisivät tekemään työnsä niin, että tulokset olisivat sitten kaikkia arvioitavina. Ja voitte olla ihan varmoja, että te olette ne ihmiset, jotka saa sitten sen sulan hattuunkin. Olennaista on se, että tämä muutos kaiken tämän myllerryksen ja murroksen keskellä, niin siinä työssä ollaan matkassa. Kyllä tämä sotekin tästä syntyy.
Ei siitäkään tule täydellistä, mutta siitä tulee semmoinen, että sillä ensi vuosikymmenellä pärjätään. Niin ihmiset pärjää, kun pärjää talous ja organisaatiot. Lapset ja perheet on siitä oivallinen kohderyhmä, että kun onnistuminen tapahtuu, niin kaikki voittaa. On vaarallista sanoa tässä yhteydessä yhdenkään paikkakunnan nimeä, mutta ne paikkakunnat, jotka nyt ovat tässä maassa viimeisen vajan 10 vuoden aikana, jona aikana uusi lastensuojelulaki, ei se enää uusi ole, mutta se on noin 10 vuotta vanha, jotka on panostaneet ennaltaehkäisevään työhön, niin kunnan kamreerit ja kaupungin talousjohtajatkin ovat kiittäneet siitä työstä, ovat sekä perheet voittaneet että kunnat ja kaupungit voittaneet. Olkoon tämä yksi esimerkki ja kannustin sille, että tehdään työtä, jolla on tarkoitus. Jatkuuko lasten hyvinvoinnin menestystarina? Se on ison joukon tekemisestä kiinni. Maan hallitus vastaa omalta osaltaan siitä, että edellytyksiä on. Kyse on muustakin kuin rahasta. Toki rahastakin on aina puute, mutta kyse on paljosta muustakin kuin rahasta. Ja sitten toinen asia on se, että millä tavalla itse kukin kohtaa ne ihmiset, jotka palveluja tarvitsevat. Tämä ei ole nyt mikään hyvä loppu, mutta toteanpa vaan, että on ihan oman perheen kokemus siitä, mitä tarkoittaa, kun opinto-ohjaaja ottaa murrosikäisen pojan tosissaan. Mitä tarkoittaa se, että murrosikäiselle pojalle asettaa tavoitteet, jotka pistää esimerkiksi koulunkäynnin ihan uuteen, myönteisellä tavalla uuteen asentoon. Ihmiset näitä asioita tekee. Lait, asetukset ja erilaiset rakenteet antaa ne puitteet. Ihan loppuun onnellista voimista ja jaksamista teille kaikille siinä työssä, joka on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan yksi aivan keskeinen perusta. Kyllä me pärjätään, mutta töitä riittää. Kiitoksia.